Ensilumi oli juuri satanut, kun rauhallisen joulukuisen illan keskeytti eräältä avalouhokselta kuuluva matala ja kumea jyrinä, jonka voima sai maan tärisemään. Jyrinän herättämänä entisen kaupan asunnossa ihmeteltiin poikkeavia ääniä, ja ikkunasta vilaisu osoitti rakennuksen viereisen tien kadonneen. Kadonneen tien reunalla keikkui auto puoliksi tyhjän päällä, mutta autossa ollut pariskunta näytti päässeen ajoneuvostaan riittävän ajoissa ulos. Asukas ryntäsi pihalle, mutta autoa ei enää näkynyt. Se oli pudonnut louhokseen. Bussipysäkki louhoksen reunalla muistuttaa tiestä, joka ennen kulki nykyisen louhoksen kohdalla. Vuonna 1982 kaivoksessa tapahtunut suuri sortumas nielaisi maantien 100 metrin matkalta sekä osan vanhasta kaupparakennuksesta. Sortuma synnytti useita kymmeniä metriä syvän montun kaivoksen kohdalle. Ketään ei saanut tapahtumassa surmansa, mutta suuret henkilövahingot olivat lähellä, sillä linja-auto oli ajamassa romahtanutta tietä pitkin. Nopean toiminnan ansiosta kulkuneuvo saatiin käsimerkkein pysäytettyä riittävän ajoissa. Jyrähtäen tapahtuneen sortuman jälkeen huomattiin, että kalkkikaivoksen vanhan kaivostunnelin katto oli romahtanut ja että sortuma jatkui edelleen. Se eteni vähitellen niin, että vanha kaupparakennus oli pian sortunut louhokseen. Sortuma jatkoi 2 päivää aktiivista laajentumistaan. Louhoksessa tapahtuu edelleenkin sortumia ja louhoksen eteläpuolella muutamat kaivokseen liittyvät talot ovat sittemmin sortuneet tai ovat vaarassa vajota louhokseen. Avolouhokseen ei tule missään tapauksessa mennä. Paikka on erittäin vaarallinen, sillä louhoksessa tapahtuu jatkuvasti maavyörmiä. Oleskelua tulee myös välttää kaivoksen ympäristössä, sillä kaivoksen kuilut imevät maa-ainesta sillä seurauksella, että louhoksen reunat sortuvat ja aiheuttavat salakavaleja ja syviä kuiluja. Kuilujen syvyydet voivat olla 10 metriä, ja sinne tippuessaan henkilö kiilautuu kivimassojen väliin niin tiukasti, että häntä on vaikea saada sieltä pois. Muutamia vuosia sitten alueella tapahtui kuolemaan johtanut onnettomuus, kun epäonninen seikkailija putosi syvään railoon. Pelastusmiehistöllä oli vaikeuksia saada uhri pois, ja he joutuivat etenemään maata pitkin ryömien, sillä he eivät tienneet, missä kohdassa olisi sammalpeitteinen tappava kuilu.